Ja tervetuloa Haluatko miljonääriksi -ohjelmaan. Kilpailijana Eeva Luoto. Hän on nyt aloittamassa juuri ja voittosummana juuri tällä hetkellä on 100 €. Ja ensimmäinen kysymys. Oletteko valmiina, Eeva? No, kai sitä pakko on osallistua tähän ja kyllä minä haluan kuule miljonääriksi. No se on hyvä se. Ja ensimmäinen kysymys. Montako tuntia on viikossa? Vaihtoehto A 10, vaihtoehto B 50, vaihtoehto C 150 vai vaihtoehto D 168. Kyllä minä olen kyllä tiedän, että päivässä on yhdessä päivässä on 24 tuntia, mutta minä en nyt kyllä osaa laskea tätä tehtävää, joten minä aion kilauttaa tuolle ystävälleni Ransulle. Haluatteko suoraan kilauttaa vai kysyttekö ensin yleisöltä? Vai otanko 50-50? Otetaan 50-50. Joo, nyt tietokone poistaa 2 väärää vastausta. Ja jää jäljelle vielä C ja D. Eli 150 vai 168 tuntia. Siis mulla ei ole mitään tietoa tästä. Mulla on pakko soittaa tuolle mun ystävälleni Ransulle. Okei. No niin. Eeva täällä. No niin. No, se on Sami, Haluatko miljonääriksi -ohjelmasta. Terve, Ransu. No, terve. Ja nyt olkaa valmiina. Teille tulee kysymys täältä Eevalta. Montako tuntia on viikossa? Aika loppu. No se on 168. Ai piip. Kiitos. Tiedosta. No niin. Hyväksyttekö Ransun vastauksen vai? No kai se on riskillä hyväksyttävä. Ransu on hyvä ystävä. Eli vaihtoehto D 168. No kai se on pakko hyväksyä. Olette juuri voittanut 100 €. Jes, hyvä Ransu! Ja Ransu saa palkinnoksi tämän tasapainolaudan. Hyvä Ransu. Ja nyt vuorossa 300 € kysymys. Hetkinen, minä olen unohtanut kysymyksen. No, ootas nyt hetkinen. Yksi oljenkorsi vielä jäljellä. Kuka oli Suomen presidentti ennen Sauli Niinistöä? Vaihtoehto A Risto Ryti, vaihtoehto B Paavo Väyrynen, vaihtoehto C Urho Kekkonen, vaihtoehto D Tarja Halonen. Mie tiedän tän. Mun ei tarvi kysyä yleisöltä. Mie tiedän, että tämä oli kuule tämä Paavo Väyrynen, mutta en voi olla kyllä niin varma, joten on pakko kysyä yleisöltä, mutta veikkaan, että oli Paavo Väyrynen. Tää on kyllä tiedettävä. Kyllä se oli Paavo, mutta mä kysyn vielä yleisöltä. Vielä tuolta. Otetaan tämä herra Sammakko, Rupisammakko, herra Possu ja herra Pelli. Ja sitten... Mitä vastaa herra Possu? Mä veikkaisin, että Paavo Väyrystä, eli toi Paavo Väyrynen. Entäs herra Sammakko? No kuule, en oo ihan samoilla tiellä. Kyllä minä veikkaisin tuota Tarja Halosta. Hyvä. Entäs kukas tämä kolmas Pelle, herra Pelle? No. Oletteko kunnossa, Pelle? No, olen. Minä pyöryin lähetyksessä, suorassa lähetyksessä, mutta anteeksi. Vastaisin
kysymyksen. Kekkonen. Joo, kyllä, kiitos, hyvä. No niin. Tää oli kyllä aika erilaista. Eeva, mihinkään vastaukseen päättyi. Siellä tuli 3 erilaista vastausta, että... On aika vaikeeta kyllä nyt. Haluatteko nyt luovuttaa jo tähän 100 euroon vai... Ei kun 300 euroa. Ai niin, 300 nyt on joo, mutta... No. Minä otan noin 300 euroa mulle Ei, itteen kun käteen. pitää tietää ensin. Muuten on vaan 100 euroa. Voitte veikatakin, jos... Minä otan vaan ne 300 euroa ja lähden nyt. Ei, kun se on 100 euroa, jos ei vastaa ollenkaan. Tämä on 300 euron kysymys. Vastatkaa nyt. Pysyttekö vielä Paavo Väyrysessä Mutta vai? voidaanko mennä nyt vielä maitoskatkolle? Ei ole vielä mainoskatko valitettavasti. No. Mä veikkaisin Tarja Halosta, mutta mä otan kuitenkin noin 300 euroa. Ei, Ja lähdin nyt! Ei kun Eli mutta sä- niin saa... eli saatte vain 100 euroa, olkaa hyvä. Ei kun... Ihan oikeestikin niin sä lähdit. Niin, tervetuloa jälleen Haukko Miljonaksi ohjelmaan mainoskatkolta. Nyt Eeva, nyt olisi korkea aika vastata kysymykseen, mihin päädyitte. Eli kuka oli presidentti ennen Sauli Niinistöä? No mä päädyin tuohon Tarja Haloseen ja nyt on aika surulliset fiilikset, koska... Mutta vastauksenne on Ei, aivan... mutta minä aion ottaa nuo 100 euroa, mutta nyt kokeillaan, miten minä olisin vastannut. Eli olisin vastannut Tarja Halonen. Ja sieltä vastaus tulee, ja vastaus olisi ollut Tarja Halonen D. Miksi mä en ottanut sitä? Että. No, onneksi olkoon Eevalle, saitte juuri 100 euroa. Onneksi olkoon. Hei hei.